Morjesta, morjesta. Tervetuloa Wildblood TV-messiin tänne Kustok-festivaalille mallia 2014. Täällä ollaan aloiteltu justiin portilla ja niin kuin näkyy kuvasta, niin väkeä tulee mittavat määrät tänne. Täällä on jo loppuun myyty koko festivaali ollut aikoja sitten ja hurjat nettikauppiakin on kuulemma pyytäneet satoja euroja näistä halutuista lipuista, joten Wildblood on tietenkin onnekkaana tällä mestoilla esittelemässä omaa kalusta. Mennäänpä tsekkailemaan, mitä tuolta meidän osastolta löytyy tuosta pääsisäänkäynnin ja päälavan vierestä. Täältä voi sitten festivaalin vieraat tulla aina tilailemaan lehteä ja liittyä jäseneksi meidän ry:hyn. Ja täällä on näitä meidän menopelejä sitten esitteillä, millä painellaan tänä kesänä menee. Tässä on meidän Road Test -pyörää muun muassa ja hienoa shovelheadia ja kuvaajaa. Ja tästä löytyy sitten uunituoretta magazinia. Paikan päällähän pääsee muun muassa hyppään benchistä kokeilemaan mekaanista pullia. Näköjään meillä on täällä dinosauruksiakin tontilla. Eli kaikkea löytyy. Ei muuta kuin lähdetään hakemaan fiiliksiä. Kustok 2014 virallisesti käynnistynyt.